Ei kaikki. Mä olen Arto Viitaniemi. Kuulun siihen ikäluokkaan, joka tavalla tai toisaalta syyllistynyt tämän rakkaan hyvinvointivaltiomme syntymiseen ylipäätään. Nyt kun olen itse eläkkeellä ja joudun kokemaan, että pala palalta murennetaan sitä perustaa ja pohjaa, jolle meidän hyvinvointijärjestelmämme rakentuu. Toivon mukaan nämä hautajaiset ovat ennenaikaiset. Olen ammattiyhdistysliikkeessä toimiessani aina pitänyt yllä sellaista optimismia muiden tovereitteni kanssa, että olen vakuuttunut tästäkin, että vielä tämä hyvinvointivaltio tähän maahan uudelleen syntyy. Ja sen synnyttää Suomen kansalaiset. Herrat Sipilät, Stupit ja Soinit eivät kykene sellaiseen kuin meidän tavalliset suomalaiset ihmiset. Kiitoksia. Moikka. Mulla ei kovin paljon ikää vielä ole kerätty tähän päivään mennessä, 23 vasta, mutta mä oon henkilökohtaisesti saanut huomata yli 4 vuoden aikana, kuinka vaikeaa tässä maassa on saada töitä. Vaikka kuinka yrittäisi, ei pääse töihin, ei sitten niin vittu millään. Onko vika sitten mussa vai onko vika sitten jossain muussa? Nuorisotyöttömyys on iso ongelma nykypäivänä. Ja mikä siinä on niinku taustana? Mä veikkaan, että siinä taustalla on vaikuttanut aika moni seikka, kuten esimerkiksi EU ja sitten meidän väärät päättäjät, mitä tänne on valittu hallitukseen. Näin lyhyesti ja ytimekkästi mä haluan vaan sanoa, fuck Timo Soini, fuck Juha Sipilä, fuck Alexander Stubb, fuck SSS-hallitus. Ei mulla muuta. Rauha ja rakkautta. Helka Raivio. Vainajan olotila huononi vuonna 2010, kun hoito alettiin ajamaan alas. 2010 oli Euroopan unionin köyhyysvuosi. Euroopan unioni asetti tavoitteeksi laskea köyhyyttä, 20 miljoonan eurooppalaisen köyhyyttä. Jäsenmaille asetettiin erilaisia tavoitteita. Suomen tavoite tässä suhteessa on poistaa köyhyys 150 000 suomalaiselta. Mikäli Vainaja olisi pysynyt hengissä, tällaiset luvut olisi Suomessa tuntunut absurdilta. 80-luvulla ei olisi ollut mahdollista, että Euroopassa puhutaan, että meillä on 20 miljoonaa, itse asiassa köyhiä on enemmän, mutta että tavoite laskea 20 miljoonan eurooppalaisen köyhyyttä olisi tuntunut absurdilta. Hyvinvointivaltio on jälleen sellainen esimerkki siitä, miten asioiden arvo tulee esiin vasta silloin, kun ne menettää. Meidän hallituksessa olevat henkilöt ovat sen ikäisiä, että he ovat oikeastaan eläneet tämän hyvinvointivaltiomme kukoistuksen ajan. Heille se on ilmaa, jota hengittää, ruokaa, jota syödään, asioita, joihin ei kiinnitetä huomiota. Siksi siitä on helppo leikata, siksi sitä on helppo vähentää ja hivuttaa, kunnes lopputulos on tämä tässä nähtävä. Mutta minä myös kuulun niihin, jotka uskon siihen, että yhdessä me voimme vielä uudelleen, huolimatta meidän tyhmistä päättäjistä, kun sen päätämme, voimme muuttaa tämän asioiden tilan, voimme palauttaa hyvinvointivaltion. Mutta tässä vaiheessa ei auta muu kuin sanoa, että kiitos siitä ajasta, jonka vietit kanssamme.